Joo, eli Coupé Stereo Action Team vuoden 2022, ostettu kesää 23. Arvostelu, niin kaikin puoli yleisesti ihan hyvä pyörä, että jos miettii ostamista, niin ei ole niinku mitään ongelmia tai semmoisia niinku hirveitä kohtia, mitkä niinku aiheuttaa semmoista, että tätä ei kannattaisi ostaa. Yleisluonnoltaan niin erittäin hyvä pyörä. Keulakulma on 6.5, mikä on mun mielestä niinku erittäin hyvä, että mä en niinku mitään loivaa enduropyörää haluiskaan tämmöiseen niinku yleiseen sähkökäyttöön, kun suuri osa on kuitenkin normaalia niinku trailiajamista, eikä sitten sitä, että vedetään alamäkeä kovaa. Et jos on miettinyt ostamista, niin ei ole niinku oikeastaan mitään syytä. No, tässä on tietysti perustoi linkusto, jousitussysteemit, siinä ei ole mitään erikoista, että se on ehkä joillekin niinku alamäki hommiin, niin haluaa jotain parempaa jousitusta, mutta yleisluontoisesti niin ei ole mitään semmoista niinku negatiivista tässä pyörässä, mutta sitten käydään niinku nämä huonot asiat läpi, jotka on kuitenkin sen verran vähäisiä, että ne ei niinku ole estäviä tekijöitä tämän pyörän ostamiseen, niin tästä numero yksi. Tää on tää integroitu headsetti. Tää on ihan paska. Mutta ei joudu oikeastaan ikinä ottaa ulos tuolta tai lähes ikinä. Mä nyt ennen otin niinku lower serviceen, niin otin tän keula ulos. Mutta tää on niin paska ja niin vaikea laittaa takas tää integroitu headsetti, että mä en enää tee sitä. Mä vaan pidän sen forkin tossa pyörässä kiinni ja sitä ei oikeastaan tarvi ottaa ikinä. Sitä on tietysti helvetin huono, kun ei voi käyttää niinku omia stemmejä ja omia spacereita, jos niitä sattuu olemaan. Yleensä se on se stemmi. Mutta tämä integroitu headset, niin tämä on ihan paskaa. Mä en enää ikinä halua tämmöstä. Mutta no, jos se on vaan sattuu olemaan se pyörä, missä se on minkä on ostamassa, niin sitten se on vaan pakko ottaa. Mutta en mä ikinä valitsisi, että se on ihan paska systeemi. Se vaan niinku tekee valmistajalle helpomman tosta freimin valmistamisesta. Sitten seuraava negatiivinen, niin tässä on tää BB, eli keskiö, niin 13 millin droppi, mikä on niinku keskivertoa isompi, ei kun siis pienempi, eli siis tää on keskivertoa korkeammalla keskiö, mikä on sähköis niinku erittäin tärkeä ominaisuus, kun poljetaan polkuja kovaa, kun normaalisti enskapyörällä täysiostolla, niin polkujen polkeminen on semmoista löllytystä, että sillä BB-keskiöllä ei ole käytännössä mitään väliä, että se saa olla alhainen niinku kääntyvyyden kannalta, mutta näissä sähköissä niin asia on ihan eri, eli mielellään olisi toi keskiön korkeus aina niinku akselikorkeudella, että sillä BB-dropilla ei tee yhtään mitään, sitten on pelkkää haittaa. Ja sitten tässä oli 165 milliset nämä kammet, eli normaalisti ne on ollut 175, mutta nyt parin viime vuoden aikana ne on mennyt 165 sähköissä ja nyt tässä on, nämä on 155, ja se on sen takia, että vaikka tässä on 13 millin pp-droppi, niin todellisuus on vaan se, että tämä perus Horstilinkusto, niin se ei ole niin kantava, että se 13 milli pp-droppi ja 165 kammet riittäisi, että näilläkin saa ihan jatkuvasti varoa. Ja sit mulla on vielä extenderit ja stamppi 7 larget, niin mulla on ihan helvetin niinku leveellä nämä polkimet, että niinku kääntyessä niin osuu polkimet maahan, vaikka ei ole mitään kiviä tai mitään. Ja sitten ihan siis tulee näitä normaaleja poliin iskuja niin erittäin paljon. Tää on aika uusi poliin, että tää on ollut himosepikin jälkeen, eli semmoset 2 kuukautta ajoa, mutta tietysti kun tässä on loppuvuosi, niin ei ole niin aktiivista ajoa, niin tuommoista jälkeen 2 kuukaudessa. Niin ne osuu vaikka 155 kammet, niin ne kyllä osuu ihan jatkuvasti, ja 165 saa niinku varoa oikeesti ihan koko ajan. Ja siinä oli auto. En tiedä mitä. Mutta no sitten seuraava juttu. Ei tässä oikeastaan hirveästi se enempää ole sanottavaa, että kaikki on hyvin perus
No on kaksi juttua itse asiassa. Tässä on Factory Forkki, mutta tässä on Fit 4 dämppäri. Tämä on 160 millinen forkki, eli siis XC-dämppäri, eikä se Grippi 2 dämppäri. Niin se on niinku... En ymmärrä minkä takia, siis varmaan sen takia, että niitä on saatavilla ja ne on halvempia, mutta se on niinku ihan paska ja tyhmä juttu, että se on erittäin iso pettymys niinku Factory Spekki, että onko sitä mitään järkeä. Mieluummin olisi niinku varmaan olisi ostanut se halvemman pyörän, missä on sitten se ihan grippidämppäri vaan, että toi fitti on aika paska. Sitten tää, no nyt on tietysti miinus 5 astetta, niin okei, tässä on paineet alhaiset. Pitäisi lisätä painetta, mutta tää Foxy Dropperi, niin mä oon lukenut, että näissä on se ongelma, että nää jää välillä niinku tänne ylös, että nää ei tuu tästä alas. Ja mulla on se sama ongelma, että mä rasvaan tota niinku lähes joka kerta kun mä ajan ja lisään tänne erittäin usein tänne rasvaa, mutta tota, se ei vaan auta, että tää jää välillä tänne ylös kiinni ja se voi olla helvetin vaarallista. Niin on kyllä niinku iso pettymys tää Kasima Coat Fox Dropperi, että mä luokittelisin tämän ihan paskaksi, että sen dropperin pitää tippua, se on ihan joku turvallisuuskysymys. Mutta semmoista. Eli yleisluonnoltaan geometria on hyvä, pyörässä on kaikki toimiva, Bosse Gen 4 Performance CX on helvetin hyvä moottori. Ja tota, paskat puolet niin kuin tässä spekissä, mikä on mun mielestä niin kuin 2223 ja mun mielestä 24 pyörä tulee olemaan ihan sama. Siinä ei ole muuta kuin kosmeettisia muutoksia, mutta paskat puolet. Numero 1 integroitu headsetti, sitten numero 2 tää vitu Fox Dropperi, joka jää kiinni, sitten keskiö ja horstisysteemi, niin nää uilija alhaalla jatkuvasti tulee osumaan. Ja sitten, oliks tää numero 5 vai 4 tää, tässä on niinku Factory Forkki, mutta se on Fit 4 dämppäri, missä ei oo niinku mitään järkeä. Mutta joo, semmonen Cooper Stereo Action Team 2022 vuosimalli.